Päivystäjä! Kouluttajahuoneesta soitettiin. Perkele! Katsoin tuossa kun joukkoita vietiin aamupalalle tänään. Hiukset oli kuin joulupukilla! Parrat härätti näytti lähinnä mustalaisleiriltä. Saatana! Yksikön toiminta on aivan perseestä. Kyllä herra majuri. Yleisesti ottaenkin koko yksikön toiminta näyttää lähinnä hippileiriltä! Jos ei rupee paranee, niin vedän teitä turpaan! Yleisesti ottaenkin laitan teiltä kivekset rusetille! Kyllä herra majuri. Perkele! Ymmärsittekö? Kyllä herra majuri. Ymmärsin täydellisesti kaiken mitä sanoitte.